Pelituotanto on iso prosessi, jossa tarvitaan paljon osaamisalueita. Tänään meillä on vieraana Pekka, joka kertoo vähän näkökulmaansa projektijohtajana. Me tätä projektia varten perustettiin tämmönen kuvitteellinen pelifirma kuin Tailvision Works, ja me käytiin tekemään tämmöstä peliä kuin Entomo Legacy of Life. Eli Entomo Legacy of Life on tämmönen kaksiulotteinen tavallaan ongelmanratkaisupeli näyttävällä ja kivalla grafiikalla varustettuna. Projektipäällikkönä olen toiminut tässä projektissa ja teen paljon kirjanpitoa ja tuotantokäsikirjoituksia ja pelisuunnittelua pelisuunnittelijoiden kanssa. Eli maanantaisin ja perjantaisin on tiimikokoukset, jossa käydään tulevan viikon tapahtumat ja sitten perjantaina, että mitä ollaan tehty. Meidän projektin onnistuminen on ollut ihan siitäkin, että kaikki tietää oikeastaan pääasiassa, mitä ollaan tekemässä ja mihin suuntaan menty, ja kompromisseja on saatu tehtyä. Pitkiä päiviä ja iso projekti, mutta ollaan kaikki tyytyväisiä ja toivon mukaan jatketaan vielä ihan loppuun asti jossain myöhemmässä vaiheessa. Me ollaan Facebookissa, Instagramissa ja Twitterissä ja YouTubessa totta kai, mutta Tailvision Worksillä löytyy kyllä.